Cabernet, Gabillon, oh, Syrah, Apulanique. No niin, tervetuloa taas videopostauksen pari ja talviset maisemat. Oli pakko kuvata tämmönen juttu, kun mä en niinku oikein ymmärrä. Näkyyköhän se tästä? Tuossa on mitä. Mä en oikein ymmärrä, miksi tässä puussa on tämmönen vaijeri laitettu. Mä en oikein ymmärrä, minkä takia tonne on tungettu. Ja millä se on saatu kiinni. Ja sit tuolla alhaalla on tommonen kolo. Mä en oikein ymmärrä, miksi tässä puussa on tämmönen vaijeri. Kummallinen systeemi. Tässä ei ole kumminkaan mitään. Tässä vastapuussa ei ole mitään. Ihmeellinen systeemi. Mä en ole ikinä nähnyt, että täällä olisi tämmönen vaijeri. Minkä takia tähän puuhun? Kuka osaa sanoa, miksi tuo puussa tuonne sisälle on tungettu? Ei se nyt tuolta voi kasvaa toi vaijeri. Mitä se on saatu tonne? Onks toi vaan niinku, että tää puu on pysynyt pystyssä vai mikä? Mikä homma tuossa on? Minkä takia toi vaijeri on tuo rungon sisällä? Tää on muutenkin vähän kaatumaan päin oleva. Tämähän on vanha varmaan kuin taivas tää puu. Ja sit tuolla alhaalla on tommonen kolokin vielä, en mä tiedä. Ei toi kolo, ei se varmaan mikään pesä ole, mutta tää ihmetyttää. Minkä takia toi on tossa kiinni? Tämähän on ollut aika pitkääkin, kun tää vaijeri on tän näköistä. Se on mennyt poikkikin vielä. En mä niinku ymmärrä. Mikä, onko tässä jäänyt kesken jotain? Kummallista. Mutta ei käsitä vaan. Tää on vaan kummallinen. Se oli pakko kuvata. Laittakaa kommentti, jos tiedätte, minkä takia tämmönen on tässä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.